mulla on ollut siis konservoitavana Vitreskin kotimuseon ruokasalin kolmiosainen lasimaalaus. Ja siinä on kuvattuna Vitreskin asukeista kaksi arkkitehtiä. On Eliel Saarinen ja sitten Herman Geselius. Ja niiden välissä on Matilda, joka oli aluksi naimisissa Elielin kanssa. Mutta sitten silloin, kun tämä lasimaalaus valmistui 1905, niin silloin ne oli jo eronnut ja se oli mennyt Hermanin kanssa naimisiin. Ja Elielkään ei ole jäänyt yksin, eli Eliel meni sitten Hermanin siskon kanssa naimisiin. Tämän teoksen, jonka nimi on Kilpakosijat, niin sen on valmistanut arkkitehtien hyvä ystävä Olga Gummerus-Ehrström. Tämä teos on valmistettu siis maalatuista lasinpaloista ja lyijykiskosta. Ne lyijykiskot pitää niitä lasinpaloja toisissaan kiinni. Ja tämä konservointi on sen lyijylasirakenteen vahvistamista ja sitten lasipintojen puhdistamista. Ja nämä on niin kuin tosi tyypillisiä lasimaalauksille suoritettavia konservointitoimenpiteitä. Tämä lyijylasirakenne vahvistetaan useimmiten silleen, että lasin ja lyijykiskon välissä ollut pella vai lykitti, joka on sieltä aikojen saatossa niin kuin hävinnyt, niin se palautetaan paikalleen. Lyijylasirakenteessa on keskeistä, että lyijy ja lasi tukeutuu toisiinsa. Ja perinteisesti on käytetty pellavaöljykittiä tällaisena liimana, joka yhdistää ne toisiinsa ja tekee tästä sen ehjän rakenteen. Tyypillinen merkki siitä, että kitti pitäisi uusia, on se, että se työ on alkanut niin kuin pystytasosta pullistumaan. Tai sitten sen voi todeta silleen, että koputellaan laseja ja jos ne helisee, niin se tarkoittaa, että lasi ei ole enää kiinnittynyt kunnolla lyijykiskostoon. Toinen keskeinen konservointitoimenpide on ollut lasinpinnan puhdistaminen. Ja se tehdään siksi, että lasinpinnan pitkäaikainen kontakti vieraisiin aineisiin niin saattaa aiheuttaa pintamuutoksia ja jopa niin kuin samentumista pitkällä aikavälillä. Ja käytännössä se puhdistaminen tarkoittaa sitä, että lasinpinnasta irrotetaan tosi varovasti kaikki niin kuin pöly, ja esimerkiksi vaikka tupakan savu, kynttilän savu, mikä on kiinnittynyt siihen kymmeniä vuosia aikana. Vitreskin töistä lasien pinnasta on lisäksi poistettu ihan valtava määrä maalipisaroita. Ja ne on roiskunut teosten pintaan, kun ympäröiviä seiniä tai sitten näitä kehyksiä on huollettu. Ja näitä maalipisaroita on poistettu näistä lasien pinnoista satoja ja taas satoja eri värisiä. Ja se tuntuu ihan hullulta, että konservaattori joutuu käyttämään niin kuin tosi ison määrän aikaa ja myös niin kuin tilaajan rahaa siihen, että puhdistetaan tällaisia maalitahroja, jotka olisi voitu välttää sillä, että olisi käytetty ihan pieni hetki, että olisi suojattu tämä työ ennen kuin tehdään muita huoltotöitä. Tämän muutaman kuukauden kunnostusprosessin jälkeen niin nämä työt on taas palautettu tänne Vitreskin ruokasalin ikkunaan. Ja se, että tällainen humoristinen ja mun mielestä niin kuin lempeen pilkallinen ihmiskuvaus on hallinnut niin kuin tosi keskeistä tilaa tässä Elielin kodissa, niin se avaa museovieraille aika hyvin tämän talon niin kuin tunnelmaa ja asukkaiden ja sitten täällä toimineiden taiteilijoiden niin kuin tiiviitä välejä. Ja tämä Vitreskän on siis ihan uskomattoman upea niin kokonaistaideteos. Eli tämän on arkkitehdit suunnitellut itselleen niin kuin unelmakodiksi. Ja sitten ihan kaikki detaljit, niin kuin uuninluukuista, tekstiileihin, lasimaalauksiin, niin on joko näiden asukkaiden tai niiden ystävien valmistamia. Tässä on ihan järjettömän kiehtovaa se, että tämä on niin kuin tekninen taidon näyte. Tämä on ihan niin kuin hienointa, mitä lasimaalaustaiteessa on teknisesti. Mutta sitten tähän nivoutuu myös sit nämä talossa asuneet arkkitehdit tällaisen niin kuin vähän ilkikuriseen sävyyn kuvattuna. Musta on ihan siis mieletön etuoikeus olla siellä Vitreskissä töissä just sen takia, kun se on ollut ihan niin kuin tajuton sellainen taiteilijoiden ja just kosmopoliittien keskus. Se henki niin kuin välittyy sieltä edelleen.